No morjesta, se on suurleuka täällä ja oluttestin merkeissä. Sää on aika lailla viilentynyt, mennyt tosi ankeeksi kylmäksi. Se on siis tummien oluiden, porttereiden, stauttien aika alkanut. Nyt on siis viimein se hetki, kun meikäläinen heittää kullin suuhun ja tarkemmin sanottuun ihan uuden kullin, sillä tällä kertaa oluttestissä on Ranveraas, uue kulli, porttere. Tämä on virolainen yllättäen, niin kuin ehkä vähän tuosta jo sai vaikutelman, ja tämä on 6,5% valmistettu Randveren kylässä ilmeisesti. Ihan nätin näköinen pullo. Uue kulli, siis uusi haukka. Miten se liittyy johonkin tummaan oluun? En tiedä, mutta pitää testaamaan. Eihän se auta muuta kuin maistella sitten sitä kullia, niin saa ehkä vähän paremmin irti kuin tölkkiä tai korjaan pulloa katselemalla. Avataan se siitä auki. Tämä on sopivan lämpöstä, veikkaisin. Valmistaja ei ole ilmeisesti viittinyt tähän pulloon painattaa, että minkälaisessa lämpötilassa tämä olisi hyvä laittaa tämä kulli suuhun, mutta tämä on semmoinen reipas 10 astetta. Holtsikkalasi on tyhjä, joten täytetään se kullilla sitten, uudella kullilla. Oikein nätin värinen musta, tosi siisti. Kuohuu hyvin, siellä on joku kotona. Onpas syvä aromi, tosi syvä. Siinä on tosi vahvaa mustaa kahvia. Aikamoinen voimakkuus ja aivan pikimustaa lientä. Ei ole läpi hohkaavaa yhtään. Ensimmäinen havainto, tää on makea. Ensin tulee makea maku, mutta ei sittenkään sellainen oikein niin kuin sokerinen makea tai joku esanssin makea, vaan ihan semmoinen reilun makea, maltainen, todella paahdettu, palanutta mallasta suorastaan. Jotakin pähkinöitä, rusinoita, kahvia. Sitten sen jälkeen alkaa vähän kuohumaan, kuplimaan. Tässä on ihan hyvin hiilihappoa, mutta ei onneksi liikaa. Jälkimaku on vähän jopa portviinityyppistä. Suhteellisen pitkä. Maku alkaa muuttumaan johonkin palaneeseen ruisleipään. Tää on aika hyvä. Siis tää on poikkeuksellisen voimakkaan makuinen portteri. Ja vivahteikas. Siis tässä on monia ulottuvuuksia. Tää on hyvän makuinen. Jälkimaku ei kuitenkaan ole mikään ihan älyttömän miellyttävä. Tai no joo, siis parempiakin jälkimakuja on, mutta ei se siis huonoa. Kuitenkin sellainen, että tekee heti melkein mieli uudelleen maistaa tätä. Ja alkumaku peittää sen jälkimaun, muuttaa siis aivan täysin kokonaisuuden erilaiseksi. Eli se on aika hyvä, että tämä toimii eri tavalla, eri tilanteissa. Aika lailla tyypillisiä porter-makuja löytyy muuten, mutta mun mielestä tämä on viime aikoina, tai ehkä koskaan juomistani portereista, sellainen voimakkaimman makunen. Siis tämä ei mautaa sinänsä hirveän vahva ole, mutta ne maut, mitä tässä on sopivan voimakkaita ja vivahteikkaita. Oikein mukava rusinainen. Vähän poltettua rusinaa, poltettua mallasta, kuivia heiniä ja sokeria. Jotain puhdistamatonta ruokosokeria. Jopa rommimaisia vivahteita ehkä vähän sieltä suunnalta. Oikein tummaa mustaa rommia tekee. Alkoholiprosentti ei ole ihan hirveän korkea, mutta ei matalakaan. Se on oikeastaan varmasti aika sopiva tälle tuotteelle. Jos tämä olisi paljon miedompi, niin voi olla, ettei mausta saisi oikein mitään irti. Jos tämä olisi kovin paljon vahvempi, niin se saattaisi olla sitten se hallitsija ja nämä hyvät maut, mitä tässä nyt on, jäisi johonkin taka-alalle. Tämä on hyvä, toimiva, sopivan makuinen tuote. Parempiakin porttereita on varmasti olemassa ja on saattanut juodakin. Joku tässä on vähän sellainen, on ehkä toi pikkasen liian tunkkainen jälkimaku, joka ei täysin toimi. Lämpötila tässä on nyt oikein sopiva kyllä. Kyllä se on. Se on 7,90. Oikein hyvä portteri. Suosittelen, jos käyt Tallinnassa tai muualla Virossa jossakin kaupassa, niin näet siellä uuden kullin hyllyssä, niin nappaa kulli kainaloon ja heitä sitten sopivan hetken tullen se huuleen hulmuomaan. Varmaan lasista parempi kokemus kuin suoraan putelista, mutta nyt voin suositella viruläistä uutta kullia kaikille maistettavaksi, jos ikä riittää ja
tykkää, luulee pitävänsä tämän tyyppisestä otsikosta. Kippis, ei muuta kuin nähdään taas jollain toisella videolla. Kiva, kun kattelit tämän. Moi!